Moi. Venäjän murhatyöt Ukrainassa jatkuvat. Tällä viikolla Venäjä ampui ohjuksen kaupungin torille, missä ihmiset olivat tekemässä ostoksia, ja 17 siviiliä murhattiin, kymmeniä loukkaantui. Nyt Venäjä on löytänyt itselleen kaverin, nimittäin Pohjois-Korean. Se sopii hyvin. Pohjois-Koreahan on tämmöinen perinnöllinen kommunistinen diktatuuri, jossa tavallinen kansa kärsii ruoan puutteesta ja diktaattori panee kaikki rahat aseisiin. Nyt näitä aseita sitten ruvetaan myymään Venäjälle. Viime sunnuntaina yli 10 000 ihmistä osoitti Helsingissä mieltään rasismia vastaan. Voi, kun näkisi nämä samat tuhannet ihmiset osoittamassa mieltään rauhan puolesta Venäjän barbaarista hyökkäystä vastaan. Rauhan ja Ukrainan kansan puolesta. Tässä mielenosoituksessa yhtenä sloganina järjestäjien virallisilla Facebook-sivuilla esimerkiksi oli sellainen tunnus kuin rasistit ja fasistit ulos hallituksesta. Kuitenkin A-studiossa Fatim Diarra kehtas väittää, että mielenosoitus ei ollut hallitusta vastaan. Siis vaikka sanottiin rasistit ja fasistit ulos hallituksesta, niin vihreiden kansanedustaja Fatim Diarra kehtas väittää, että mielenosoitus ei ollut hallitusta vastaan. Saman väitteen esitti Ilta-Sanomissa Jyrki Lehtola ja kaiken huipuksi Espoon kaupungin teatterin, siis veronmaksajien maksaman teatterin johtaja Erik Söderblom, joka sanoi näin. Mielenilmaus oli puoluepoliittisesti sitoutumaton, kuten teatterimmekin. Toinen sitaatti, emme puhuneet kannautossamme missään vaiheessa hallituksesta. Jos mielenosoituksen virallisen sloganin otsikko on rasistit ja fasistit ulos hallituksesta, niin miten nämä tyypit kehtaa väittää, että mielenosoitus ei suuntautunut hallitusta vastaan? No, ehkä tältä teatterijohtajalta sen vielä ymmärtää, kun mä en ole koskaan sen jälkeen, kun taiteilijat mun nuoruudessa marssi kommunismin ja militarismin ja muiden diktatuurioppien puolesta, mä en ole koskaan korkealle arvostanut taiteilijoiden poliittista osaamista ja ymmärrystä. On ihan selvää, että mun mielestä saa osoittaa mieltään hallitusta vastaan, saa osoittaa mieltään rasismia vastaan, se on itse asiassa hyvä asia. Mutta sitä mä en käsitä, että miten kehtaa sen jälkeen valehdella, kun slogani on tämä, että mielenosoitus muka ei ollut hallitusta vastaan, koska tässähän lähdetään siitä, että hallituksessa olisi rasisteja ja fasisteja, joita siellä tietystikään ei ole. Eduskunnan keskiviikkoisessa rasismia koskevan tiedonannon keskustelussa vasemmisto-oppostio, eli Vasemmistoliitto ja Vihreät, demaritkin, antoivat ymmärtää, että jos torjutaan rasismia, niin pitää muuttaa hallitusohjelmaa, koska hallitusohjelmassa muka on joidenkin kohtien taustalla rasistisia ajatuksia. No ei ole. Mutta keskustelussa nostettiin hallitusohjelmasta esiin erityisesti kaksi asiaa. Ensimmäinen oli hallitusohjelman kirjaus, jonka mukaan, lainausmerkit, poistetaan laittomasti maassa olevilta oikeus muihin kuin kiireellisiin sosiaali- ja terveyspalveluihin. Nämä siis väittivät, että jos laittomasti Suomessa olevilta poistetaan oikeus muihin kuin kiireellisiin sosiaali- ja terveyspalveluihin, niin tämä muka perustuu rasistiseen ajatteluun.
Ei todellakaan perustu. Se perustuu sellaiseen järkevään ajatteluun, että kun ihminen on esimerkiksi turvapaikkahakemukseensa saanut kielteisen päätöksen yleensä montakin kertaa sekä maahanmuuttovirastosta, hallinto-oikeudesta, ehkä korkeimmastakin hallinto-oikeudesta, ja kun hän tämän jälkeen ei suostu noudattamaan suomalaisen oikeusjärjestyksen päätöstä ja poistumaan maasta, vaan hän jää laittomasti Suomeen, niin kuinka paljon hänelle pitää antaa sosiaali- ja terveyspalveluita? Viime hallitus, siis Marinin hallitus, lisäsi näiden ihmisten, laittomasti Suomessa olevien ihmisten, oikeutta sosiaali- ja terveyspalveluihin. Ja nyt on tarkoitus palauttaa tilanne siihen, mikä se oli ennen Marinin hallituksen tekemää muutosta, eli että heillä on oikeus vain kiireellisiin sosiaali- ja terveyspalveluihin. Tämän pitäisi ehdottomasti riittää, koska siis kyse on ihmisistä, joiden me haluamme poistuvan Suomesta, koska he ovat Suomessa laittomasti. Niin miksi me antaisimme heille entistä enemmän sosiaali- ja terveyspalveluita, sekö edistäisi näiden ihmisten poistumista Suomesta? Toinen hallitusohjelman kohta, joka vasemmisto-opposition, ainakin siis vasemmistoliiton ja vihreiden mielestä, perustuu rasistisiin ajatuksiin, on hallitusohjelman kirjaus, jonka mukaan, sitaatti, kotoutumisen edistämiseksi eriytetään maahanmuuttajien ja Suomessa pysyvästi oleskelevien sosiaaliturvaa ja sosiaalietuuksia perustuslain reunaehdot huomioiden, sitaatti kiinni. Mistä tässä on kyse? Pyritäänkö maahanmuuttajien rasistisin motiivein syrjimään? Ei tietystikään. Tässä on kyse kotoutumisen edistämisestä. Ensimmäiseksi vetoan Osmo Soininvaaraan, joka on vihreiden entinen puheenjohtaja, tunnettu intellektuelli ja jota tuskin kukaan tässä maassa epäilee rasistisista ajatuksista. Soininvaara kirjoitti blogissaan 1. elokuuta seuraavaa, sitaatti. Minusta maahanmuuttajilla pitäisi ainakin aluksi olla erilainen sosiaaliturva kuin kantasuomalaisilla. Siis Soininvaara kirjoitti, sitaatti, minusta maahanmuuttajilla pitäisi ainakin aluksi olla erilainen sosiaaliturva kuin kantasuomalaisilla. Sitaatti kiinni. Mikä on hallituksen ajatus? Hallituksen ajatus on se, että maahanmuuttajia pystyttäisiin taloudellisesti kannustamaan kotoutumiseen liittyviin toimenpiteisiin, kuten kieliopetukseen tai työharjoitteluun tai johonkin vastaaviin kotoutumista edistäviin toimiin. Ja jotta heille voitaisiin maksaa taloudellisesti siitä, että he osallistuvat näihin kotoutumistoimiin, niin hallituksen ajatuksena on, että tämä lähtölava olisi alemmalla kuin muiden Suomessa olevien sosiaaliturva, jolloin olisi mahdollista, kun maahanmuuttaja osallistuu kotoutumistoimiin, nostaa hänet samalle tasolle. Siis tavoitteena on nimenomaan kotoutumisen edistäminen sillä tavoin, että pystytään antamaan tähän taloudellisia palkkioita. Mikäli tätä ei hyväksytä, mutta mikäli halutaan, että maahanmuuttajat hyvin kotoutuvat ja osallistuvat kotoutumistoimiin, niin taloudelliset kannustimet ovat siinä hyvä keino. Ja ne, jotka eivät tätä hyväksy, niin lähtevätkö he siitä, että maahanmuuttajat on ensin samalla tasolla kuin muut, mutta sitten, jotta edistetään heidän kotoutumistaan, niin taloudellisilla palkkioilla heidät nostetaan korkeammalle tasolle kuin muut. Eli palkitaan heitä siitä, että he osallistuvat kotoutumiseen ja sen seurauksena heidän sosiaaliturvan taso on korkeampi kuin muiden. No tämäkö sitten on omiaan vähentämään rasistisia ajatuksia suomalaisessa yhteiskunnassa? Nämä oli minun asiani tällä kertaa. Eipä sitten muuta. Tässä pitää nyt, ai niin, ja aikakin loppuu aivan, tämä meinasi unohtaa. Tässä pitää nyt sitten lopettaa. Moikka!